muutama, jolla on vielä kesälomaa jäljellä ja on lomaa. On pari hyöjä. Meillä ei ole ollut lomaa ollenkaan. Meillä on meneillään Rakkauden kesä 2015 kiertue. Mutta se on ollut niin hauskaa, että se on tuntunut ihan lomalta. 50V on jossain, mutta tain, oltiin eilen Porissa tuolla Pori Jatsin synttysijoilla Kirjiluodon lavalla. Boris Pere, sama lava, jossa on soittanut muun muassa Miles Davis, Ringo Starr ja ihan just name it. Ja nyt siellä on soittanut myös Syljetonin sydän ja allekirjoittanut. Mä yllätyin tänään, mä en tiennyt, että siellä on soittanut myös Bo Diddley. Mä tänään tän Googlella selvitin. Mä en tiedä, tietäis kuka on Bo Diddley, mutta Bo Diddley soitti suunnilleen näin. Jussi Raittista, eiks vaan? Mä näin Jussi Raittisen keskiviikkona Porissa keikalla ja täytyy sanoa, että kadehdin, että yli 70 herrasmies soittaa passoa ja laulaa samaan aikaan. Itse en enää pysty siihen. Sen takia minulla on ilo ja kunnia esitellä Oulun Paul McCartney, Pekka Grön. Kerrot, että olet niin kuin lintu, jonka täytyy päästä lentämään. Teet vain juuri niin kuin miltä tuntuu, etkä kuulu kenellekään. Ajattelit, ettet yhtään matkaa, minä oikein jaksaisi kävellä. No lentäen voit aivan hyvin jatkaa.
vielä Jussille ihan erityiset kannustukset. Tässä teille vielä.